pistää sinne. Teuvo Teräväinen pelaa siihen maalikulmalle. Nyt on paikkaa ja Jokerit johtaa 1-0. Antti Tyrväinen tulee irtokiekkoon ja pistää siitä Brad Thiessenin nenän edestä. Jokerit 1-0 johtoon, kun 13.48 on ottelun avauserää pelaamatta. IFK-puolustus nukahtaa jonkin verran ja paikalla on lahtelaisen kiekkokoulun kasvatti Antti Tyrväinen, joka pamauttaa 1-0. Tästä se lähtee. Teräväisen syöttö sinne maalille. Thiessen ei saa sitä katki. Tässä Teräväinen vastaa Söderholm. Sen jälkeen siihen pääsee Niklas Hart väliin. Ja tässä kiekkoa Peltonen kaivaa sen itselleen. Puustinen laukoo ja sieltä Korielkis ohjaa tasoituksen. IFK on ykköskentällinen. Ottaa hyökkäysalueella vastuuta ja lopulta maalin edustalla ohjaa Juuso Puustinen tasanumero 1-1, kun 12.48 on pelaamatta avauserää. Tärkeä kuitti IFK:lle ja pitkästä aikaa myös. IFK onnistuu maalin teossa Jokereita vastaan. Kuivaa kautta on kestänyt paljon. Puustinen laukoo ja se on Corey Elkins, joka ohjaa. Teräväinen tulee nyt siitä keskeltä, jako viivaa, sieltä laukkaus, jonka Thiessen torjuu! Ja maalin edustalta Steve Moses! Jokerit 2-1 johtoon, kun 16.24 on pelaamatta toista erää. Vierasjoukkueen Jokerit ottaa kuskin paikan Steve Mosesille tämän kauden 4. maali, 2-1. Näin se jälleen, tuo vanha tuttu kaava toimii. Toimita kiekkoa maalille, Teräväinen jakaa viivaan, sieltä kumautus ja Moses haistaa. Siellä on jääpinnassa kylkimyyryä vetämässä jo. Kanadalaismaali vahti Brad Thiessen ja siinä on Steve Mosesin helppo työ nostaa Toni Söderholmin nenän edestä Jokerit 2-1 johtoon. Huono, sitä ei Teräväinen saa haltuun ja nyt on sitten Trevor Gillies kentällä. Katsotaan minkälainen ensimmäinen vaihto on. Se on sellainen, että siitä tulee miinusta omaan pussiin, kun Mikko Kousa iskee maalin edustalta Jokerit 3-1 johtoon. Trevor Gillies kerää siitä ensimmäiseen vaihtoon miinuksen. Kousa nousee maalin eteen ja painaa numerot 3-1, kun 13.32 on ottelun toista erää pelaamatta. Jokerit on ottanut nyt kapelimestarin puikon tiukasti käteensä kakkosperiodilla. IFK ei saa kiekkoa omalta alueelta pois. Teräväinen jakaa laitaa ja jälleen se irtokiekko jää siihen IFK-puolustuksen keskustaan pomppimaan. Teräväinen, Väänänen, samanlainen kuvio ja Kousa painaa siitä laukoo. Ja Brad Thiessen ottaa kiekon hanskansa ja sitten vetää. Sitten vetää Trevor Gillies kyllä melkoisella esityksellä Jarkko Ruudun kanveesiin. Ja lähtee isoista ovista pihalle ja ilmoittaa pari valittua sanaa sinne Jokerin vaihtoon. Somervuori, Pakarinen 3-2 vastaan IFK alivoimalla. Pakarinen tulee Kousanoi ja pistää alivoimalla kiekon maaliin! Iiro Pakarinen ja kaventaa 3-2. Jokerit pelaa löysästi alakertaan ylivoimalla. Ja 5.49 on pelaamatta toista erää, kun IFK tekee alivoimalla kavennuksen maalitekijänä Iiro Pakarinen. Sieltä se lähtee, katsokaa. Kousa pelaa tilanteen, lukee tilanteen täysin väärin, jättää portin auki Pakariselle. Jäällä 6-3 vastaan, 10 sekuntia kellossa aikaa, Pakariselta harhaan syöttö. Siihenkö ratkeaa? Kyllä ratkeaa! Jeremy Danner ratkaisee tämän ottelun, kun 5 sekuntia on kellossa aikaa. Jokerit johtaa 4-2 ja homma on tältä osin paketissa. Bergström. Ei saa enää kunnon laukausta aikaan. Väänänen on viimeinen pelaaja, joka koskee kiekkoon. Jokerit voittaa tänään kauden toisen Helsingin paikalliskamppailun vieraskentällä lukemin 4-2.